Alkuun. Molemmat kädet tähän vaan saman tien. Joo. Eikö aika? On kyllä hiukan. Sit saat siihen... Joo. Joo, kyllä tosta on hyvä. Mitä vittua? Miten sä sait... Ostitko sä jalan tänne vai mitä? En mä muista. Tästä. Okei. Hyvä musiikki. Come on. Vittu on korkea. Ai vittu. Come on. Oho. Yes.